muistan mä ainakin. No, miten se menee? Hertta vitonen. Risti kutonen oli yksi. Varmaan totta. Ja Ei halua. Ei vai. Joku jätkä. Risti jätkä. En tiedä. Mikä muuta? Risti vitonen. Hertta Akka oli ensin. Kuka? Mikä siinä on välissä? Ei se vaan kysyä, mitä me tehdään. No. En tiedä. Oho. Tuo on muistin väärin. Ihan hyvä oli kyllä. Paikata. Seurannut Oulussa. Meni vähän väärin. Mutta aika hyvin kuitenkin. Menikö se sinne? Ihan hyvin kyllä. Sika. Mä kerron sen tempun. Okei.